niin, tänään me vedetään kartsoja täällä Marjolan kalliolla. Eka huonojen taso helppo. Sitten seuraava taso. Ja sitten tämä Tässä on seuraava. Sitten täällä on korkein. Tääkään ei oo mikään paha. Tää on joku ehkä 3 metriä. Niin Mut se on nyt eka kartsa. Meneeks ekalla? Kun on vittu sorsalainen. Tuolla. Se oli hyvä kartsa. Ota ei vielä. Ja sitten on vielä seuraava taso. Niin mä otan, että noi vittu sorsat. Eli tossa. Olisiko tuolla jotain sorsia? Papsan video. No niin. Noniin, ja sitten toi seuraava taso. Tämä taso. Eli siitä. Siitä kartsa. Tuolla on kala. Oota. Hyppää vaan päälle. Hyppää päälle noin. Noniin. Laske 3. Tää ei oo pelottava. 1, 2, 3. Ei lähde vielä. No miksei lähde? Nyt. Ai vittu. Noniin, ja nyt vikataso. N. Äsken läsähti perä. Y. T. Pakko tehdä! Tilatkaa kanavaa!